Moikka moi, Pepoi tässä. Mikäli käytät Office 365 tai Microsoft 365 palveluita selaimessasi, et ehkä ole tiennyt, että niihin pääsee näppärämmillä nettiosoitteellakin käsiksi. Katsotaan, miten voit luoda suoraan nettiselaimessasi nopeammin dokumentteja, Wordeja, PowerPointteja ja Exceleitä ilman, että tietokoneelle tarvitsee olla asennettuna mitään. Perinteinen keinohan päästä käsiksi näihin dokumentteihin olisi suunnata office.com-osoitteeseen, kirjautua sisään ja sitten poimia täältä Word, Excel tai PowerPoint, ja sen sisältä sitten lähteä luomaan uutta esitystä, uutta dokumenttia tai sitten uutta laskentataulukkoa. Mutta tähän on myös näppärät pikaoikeutiet. Kirjoita osoitteeksi powerpoint.new. Tämä luo sinulle suoraan uuden tyhjän PowerPoint-esityksen, joka on tallennettu OneDriveesi. Voit totta kai nimetä sen sitten haluamallasi tavalla. Wordille voit avata word.new. Ja vastaavasti, jos haluat luoda uuden Excel-tiedoston, voit syöttää osoitteeksi excel.new. Eli Office-dokumenttien luominen onnistuu erittäin helposti. Hyvänä vinkkinä, mikäli tarvitset tällaisia usein, jos laitat kirjan merkkeihin esimerkiksi word.new tai powerpoint.new pikalinkin, voit luoda uusia dokumentteja yhdellä napsautuksella avaamalla vain kirjan merkin. Nämä luovat aina uuden dokumentin, oli se kyse uudesta esityksestä, Word-dokumentista tai sitten uudesta taulukosta. Eli et avaa aikaisempaa tiedostoa näillä, kun syötät jonkun näistä osoitteista selaimeesi. Word.new, powerpoint.new ja excel.new. Huomaa, että jos et ole avannut selaintasi vielä, voit avata haun Windows 10 tai Windows 11 ja kirjoittaa tänne jonkun näistä. Esimerkiksi nyt kun tarvitsen uuden PowerPointin tai uuden Excelin, kirjoitan tänne sen komennon word.new. Ja selaimeeni avautuukin saman tien uusi tyhjä Word-asiakirja. Kas näin. Huomioita tässä esimerkissä olin jo valmiiksi kirjautunut kertaalleen. Ensimmäistä kertaa, kun avaat joko office.comin tai jonkun näistä äsken mainituista, avautuu sinulle luonnollisesti sisäänkirjautumisikkuna, jossa sinun täytyy kirjautua sisään Microsoft- tai 365-tunnuksillasi. Ei tämän vaikeampaa. Word.new, PowerPoint.new tai Excel.new osoitteeksi, ja sinulla on heti kohta uusi dokumentti tallennettuna, jota pääset heti muokkaamaan. Me voimme kiittää ja kuittaa.